se on moro. Puoli tuntia siinä meni. Siellä se nyt puksuttaa. Muutama ruui on hävyksys vielä, täytyy katsoa, mutta 30 minuuttia siitä, kun mä lähden kottikärryjen kanssa tulemaan näitten kärryjen kanssa sieltä vittu multa himasta tuomaan pulttipystöllä, vetelin kaikki kiinni, perkele, se oli helppoa. Takavalo pitää laittaa, mulla on tuolla siihen uusi. Sellasta saa poika mopon. Morjens.